Eilen uutisoitiin, että 5-henkinen somaliperhe menehtyi tulipalossa. Myöhemmin poliisi kertoi, että 70-vuotias mies ilmoittautui itse poliisille ja kertoi, että se on tämän tulipalon takana. Mutta tänään me en halua yksityiskohtaisesti puhua itse teosta. Haluan puhua siitä, että miten ihmiset reagoi tähän. Mä menin lukemaan kommenttipalstoja ja mä järkytyin kokonaan. Täällä on ihmisiä kommentoinut tällaista. Esimerkiksi tuolla heti ylhäällä näkyy, onneksi kuolleet ei ollut suomalaisia. Ja sit myös täällä näkyy, että mammut vähenee. Sen jälkeen kun mä luin noita kommentteja, mä mietin, että mitä ihmiselle pitää tapahtua, että sen empatiakyky hävii kokonaan. Miten sun päässä pitää tapahtua, että sun ensimmäinen reaktio, kun sä näet tämmöisen tragedian, että sä kommentoit jotain tällaista tai iloitset sitä, että kyseessä ei ollut suomalaisia. Ja muutenkin me kaikki tiedetään, että somessa pyörii aina trolleja ja jengi heittää kaikenlaista kommenttia. Mutta tässä on kirjaimellisesti aikuisia ihmisiä, ketä heittää tätä omalla nimellä. Ja tässä tapauksessa me kumminkin puhutaan lapsista. Ja me puhutaan kokonaisesta perheestä, joka on menehtynyt tässä tapauksessa. Rehellisesti tätä menoa, kyllä se alkaa olla aika pelottavaa olla somalitaustainen tai muutenkin ulkomaalaistaustainen Suomessa, jos täällä on tämän tyyppisiä ihmisiä, ketä juhlii, jos yksi meistä menehtyy.